Dodi back. Dodi. Sori, että kesti. Mä istun tässä vieressä. No, terve. Eli karkosentteri. Karkosentteri, joo. Jes, tänne. No, mutta aika nopeita nää hissit nykyään. Joo. Elikkä tää on rahtitila ja täällä on karkoservisestä löytyy niinkun lisäkauppoja. Mä yllätän sut, että lisäkauppoja löytyy. Joo. Josta saa muun muassa reppuja. Joo, okei, okay, hyvä. Ja se mitä me hommataan sulle on täällä perällä. Tämmönen näin. Elikkä tämmönen Novikov-puku. Ja toi on, se on, kestää tosi hyvin kylmä. Tää on paras kylmän kestämiseen. Joo. Niin mä ostan tosta noin inventaario ja voi pistää päälle sitten aluksessa. Mut paljon se maksaa? Mä luulen, että mulla voi olla rahaakin siihen. Tää on pelkästään tää puku kypärineen on 20... tää on muuten aika kallis. Elikkä ensiksi poistumme aseman läheltä. Thank you. And please visit again. Mä sain toin vahingossa ampujilta. Ei kun minä ammuin. Okei. Okay. Mä katson testasin, että ollaanko me... No kun mä satuin samaan aikaan painaa jotain, kun mä olisin aloita inventoria, mä olisin okei, okay, katsotaan, jos sulla on tarpeeksi kaukana. Voiko vetää asetta ensin? Ei voi. Ai niin, joo, ne avaruuspuvut. Mennään. Siis tossa on hyvä puoli se, että jos sä lennät avaruusaseman viereen, niin sä voit teleportata sieltä niitä. Sä voit aksessoida lokaali-inventaario. Eli... Joo, aivan. Ne jotenkin aineellistuu sieltä. Tänne alukseen ne tavarat. Ehkä samalla tavalla, kun ne tavallaan aineellistuu sit niin kuin minne päin tahansa tota paikkaakin. Mut mä olen ihan hitusen huolissani, että tää on aika kallis ja sit mä varmaan kuolen johonkin, että mä liukastun jollain asemalla. Sitä ei voi mitään, mutta jos lähtee kaivossa, no niin, se näyttää ihan sulle sopivalta. No. Niin, joo. Niin, katos tää kaappi nyt, mitä mä... Ootas nyt, että kun mä suljen sen, niin päästään. Niin, tässä ois... Etsin tota, mihin mä pistin sen lääkintäpakkaukseen. Alright. Tossa ois sulle pyssy tossa vasemmassa kaapissa, että... Jos saat siitä, niin näkyykö siinä yhtään mitään? Näkyy pyssy ja parametrefil ja sit noita ammuksia. Noni, eli kaikki, nää on kaikki sulla. Joo, mä en ollut kato varma, että toimiiko se. En ehkä näistä kartassa. Joo, eli sitten contracts ja sitten accepted investigation, investigate record scale ja siinä track. Klikkaa track, ja siinä on abandoned share ja track, niin trackia kun painaa, niin se on kartassa. Mutta kun me ollaan 150 kilsan päässä siitä ja suoraan sen yläpuolelle, niin me voidaan vaan lentää alas tänne planeetalle. Mä pistin navigaatiomoodin päälle, ja sitten mä vaan nostan niinku sillä lailla 1000 metriin sekunnissa ton nopeutta, ja muistan sitten hidastaa, ettei törmätä planeettaa. Joo.
Joo. Mä oon joskus tehnyt sen. Sillä on joskus käynyt kaivosaluksella. Ja se oli huomattavasti jähmempi. Niin. Mut siis tää on just se, mitä ei pysty tekemään tommosessa Starfieldissä. Eikä pysty Elite Dangerousissakaan tekemään. Et mä nyt vaan lennän kiertoradalta planeetan pinnalle. Et niinku niissä tulee periaatteessa niinku hieno latausruutu. Aivan. Niin. Olikohan tässä... ilmakehää. Ei, tässä ei tainnut hirveän ihmeellistä ilmakehää olla, mutta jos tälleen tekee esimerkiksi Microtechillä, niin sä näet, kun se alkaa niinku mennä oranssiksi toi aluksen ulkorunko vähän kuumenee. Ja nyt tullaan 30 kilometristä, eli tässä voi tehdä tämmöisen newtonimaisen liikkeen, että pistetään nokka perämenosuuntaan ja käytetään näitä voimakkaampia raketteja. Kun avaruusaluksissa nuo jarruraketit on aina huonompia. Näköalat ei ole mitkään hirveän ihmeelliset myöskään kuin yö. Joo. Oliks tässä jonkinlainen kiltasysteemi? Tässä on organisaatioita, joo. Ja vielä toistaiseksi ne ei pysty omistamaan mitään paikkoja, mutta on täällä on kaikkea laivastoa larppaavia ja muita tällaisia näin niinku organisaatioita. Mä olin siis kaivosorganisaatiossa. Okei. Okay. Taisteluhälytys. Toi varmaan piraatti. Okei, okay, onks sä tykkitornissa? Mä olen, mutta mä en tiedä, miten täällä tapaa. Vasemmalla puolella niin... tota... mä en tiedä, kuinka tälläkään tehdään tää. Tai siis... jos sä virran ensiksi saisit päälle, niin... tää ei niinku anna laittaa sitä. Värivalon oikealla vasemmalla puolella on on-off-nappi. Okei, tää on oikein. Ja sulla on konetykit, ne menee suojista läpi. Tulee osumia, hyvä. Toi on muuten aika iso alus. Toi on muuten Capital-luokan alus. Hyvä, jatka vaan. Tähtää siihen pyöreeseen. Joo, mä yritän. Ammu moottorit, sillä on samanlaiset sivussa olevat moottorit kuin meillä. Niin ammu vaikka niitä mieluummin. Aa, niin joo, mutta tässä tää tarjoaa tällaista joo. Ympyrää tähän, mutta... vähän sivulle siitä, niin... täytyy sanoa, että mä en ihan hirveen hyvin näe, et mihin mä oon. Hyvin tulee osumia. Mut mä en oo varma esim missä ne on ne. Onko lopussa? Hetkinen. Mä ammuin kaikki. Ei se mitään. Oh no. Ne ei ole hirveen taistelukuntoisia. Siis toi on ihan raskas Capital-luokan alus. Tommonen niinku reclaimeri sillä avaruussumuja niinku. Okei, ehkä mä eskellaan sun taas vähän paremmin. Ei, siis siinä tuli paljon osumia. Sä ammuit niinku jotain puolitoista. Useimman 1000 laukausta kuitenkin. Hyvin tuli osumia.
tää on vaan järkyttävän kestävä, koska tää on kapitaaliluokan alus. Ja mä en siis... mä en hoksannut nyt vielä tästä näitä kaikkia hienouksia. Joo, toi tykkitorni on tuhottu edessä, mikä ampui meitä. Mä en tiedä... Siinä oli se semmonen ympyrä, mihin mä... Joo, se on ihan oikein. Niitä on paria erilaista, mutta käytännössä se on ihan oikein. Ei millään tavalla väärin, jos... Mutta nyt kun sä kattelet tota, no, niin eikö se ookin aika iso? Kai se on. Mut onks toi pelaaja vai NPC? NPC. NPC:llä on... pelaajilla ei ole nimessä välilyöntejä. Taas ottaa aikansa. 2 hours later. Jos sais voimalaite osuman siihen, niin sitten se saattais niinku sillä lailla, että... Ei enää, kiitos. Tietysti nää on aika typeriä nää tekoälyt, että... Okei, jarrutetaan vähän. Onko sulla loputtomasti noit? Tää on laseri ja tää se. Meidän reaktori tuot. Se on tuhoutunut. Okei. Okay. Nyt mallataan se. Joo, siis se on myöskin mahdollista, mutta se on nyt menossa kohti planeetan pintaa. Ja mä sanoisin, että toteutetaan itse asiassa niin kuin sä sanoit. Okei, okay. Ja tässä nyt on, tää on uusia juttuja. Tää on pehmeästi kuollut tämä alus. Soft dead death. Ja tää on nyt se, mikä on tullut niinku aika uutena. Elikkä nää niinku juopuneesti menee tänne näin. Ne pystyis salvakeaamaan. Ja sitten jos tuolla on lastia, niin sitten tosiaan niinku se leviää kun jokisen eväät tuohon planeetan pinnalla. Me ollaan 9 kilsan korkeudessa. Eli seurataan tätä periaatteessa niinku tonttiin asti ja katsotaan niinku sitten, että... On mulla... Niin, katsotaan sitten, että mitä siitä jää jäljelle ja poimitaan tota noin niin kuin noin. Ammutaan henkiin jääneet ja poimitaan niin kuin noin paketit mukaan. En ole hirveän usein kyllä nähnyt tätä näin, että näen kuin Reclaimeri, siis ton nimi on Reclaimer, niin murskautuu planeetan pintaan. Mut meinaat, että sieltä jää joku henki? Siitä jää ainakin noita paketteja. Siis siitä niin kuin rahtikontit leviää, kun jokisee eväät. Joo, ei kun mä mietin, jos sieltä jää joku eloon, niin sitten mä en ole vielä käyttänyt tätä käsiasetta. No sä voit tarkuuttaa sen aseen, niin... Nyt se lähtee aika juopuneesti kohti planeettaa ja... Kyllä sai ampua hetken aikaa. Okei, se on menossa tuota vuorta kohti. Okei, siihen se jyssähti. Aika pehmeästi se muuten törmäsi tohon noin. Okei, jos se tulee aivan liian pehmeästi alas, niin me ei välttämättä... Tulee ongelmaksi niinku päästä sisään. Mut sitten mä voin globaalin chattiin kysellä, että hei, haluaisiko joku tulla Reclaimerin niinku strippaamaan metalleista? Sillain niinku... Heität mulle vähän kolikkoja, niin mä kerron sulle hyvän. Okei, se tulee... Taisi tulla alas. Ha. Tuossa itse asiassa näkyy kivasti... Tähän seis vaikka väliaikaisesti. Tuossa näkyy toi keskiosa. Sun suurin osa noista laukauksista osui tuohon aluksen keskiosaan. Näetkö sä se? Joo, mä luulen. Huomaat niinku, että runko on poissa. Sinun vaan näkyy rakenteet. Aivan. Joo. Ja sitten noissa on vähemmän vaurioita näissä kohdissa, mihin mä niinku laserilla tuikutin. Joo, ja ensi kerralla mä tiedän, että mulla ei loputtomasti kädessä. No joo, mä en muistanut sanoa siitä. Täytyyhän tämän vähän niinku kokeilla ja sitten oppia tästä. Okei, tossa on...
Siis kyllähän tässä pyörii noin numerot niin kuin koko ajan, mikä näyttää nyt nollaa, mutta sitten kun ei, niin kuin, ei ehdi kaikkea näkee ekalla kerralla. Okei, siis suoraan meidän edessä on telakointiportti. Joo. Suoraan meidän edessä on telakointiportti. Toi mikä välkkyy vai? Joo, ja sitten tuossa pään päällä on jonkinlainen hätäpoistumistie. Tai se tykkitorni saattoi olla tossa. Mut sitten se niinku... Sille kävi vähän jotenkin hassusti. Okei, eli tänne periaatteessa pääsis tosta ylhäältä. Joo, siis mä oon ihan vaan Xenotretin niin kuin noita aluksia, niin sinä niin kuin eventissä tosiaan raidannu. Mä en oo ikinä niin kuin tälleen näin niin kuin oikeesti hostiilia alusta. Mutta, mennäänkö kattoon? Kokeillaan. Joo. Elikkäs... Taas kerran, olen kaivosmiehenä, mä oon itse asiassa tehnyt tällaisia manööverejä. Tässä vaan tarvii olla aika tarkka. Me huijataan vaan peliä. Sillä, että niin. Nyt mä oon täällä näin... Jos mä kompastun, niin okei, mä tuun takaisin täältä. Meinasin kompastua. En mä. Okei, tossa on peräpäässä on tässä näin iso reikä. Sini, jos näet. Joo. Joo. Kattelen näitä näin, että on ihan hyvin ammuttu. Tässä tosi vaan on suurin osa on tosiaan sitä rahtitilaa, että... Neuvot. Joo, eli toi tuossa päällä oli tommonen aika iso tykkitorni. Ja se sitten lopetti jossain vaiheessa toimimisensa. Katsotaas muuten, onko täällä lentäjää paikalla. Kato! Okei, varmaan kuoli törmäyksessä. Mä en näe yhtään pilotin paikalla ketä. En mäkö? Joo. Niin toi on toi brutalizeri tossa. No, täällä on niinku iso koura tällä aluksella, millä se tarttuu niinku. Eli tossa sivuissa on kaksi tykkitornia. Ja sitten tuossa päällä oli ohjuslaukasi ja sitten tämmönen oikein iso tykkitorni. Tuo on muuten oikeesti Capital luokan. Joo. Alright. Ja takana oli kans yksi tykkitorni, eli jää. Mitäs mä sanoisin? Neljä tykkitornia ainakin. K-nappi, niin toi V-tolmoodi pois päältä. Tässä noi moottorit saa käännettyä alaspäin. Ja ollaan 10 kilsan päässä siitä mustasta tota noin niin kuin boksista. Eli päästään romuja, avaruusromuja joka tapauksessa käymään läpi. Eli olisi tarvinnut niinku jotain erikoisvarusteita, että olisi päästy niinku tonne sisälle. On, mutta se on mahdollista.
kuitenkin, että aluksiin on siis, aluksia on vallattu, että se on ihan oikee. Jotkut killat niinku erikoistuu siihen jopa ja näin edespäin. Okei, tossa edessä olisi nyt tämmönen tragedian paikka, niin näetkö sä ton black boxin muuta? Joo, 300 metriä, no 200 metriä kohta. Mä kolaroin johonkin. Ihan pikkasen. No. En ole vainoharhainen, mutta... mutta... ah, niin opi... aseet. Mä nyt ammun jotain kiveä. Sulla oli äänkkärikin, äänenvaimeninkin siinä, niin NPC:t ei silleen hirveesti ihmettele. Okei, eiköhän tää ihan perus. Joo. Ne jää puolityhjiksi sitten ne lippaat, mitä sä vaihdat. Minkä takia? Koska tulevaisuus on kertakäyttöistä. Täältä jostain. Ai niin, eikö se näytä sitä enää? Ei, tietenkään. Ah, okei. Okay. Mä aloitan etuosasta, sä voit vaikka takaus. Joo. Jotkut näistä paikoista on semmosia, että täällä voi niinku tyyliin vähän niinku parkourata ympäriinsä. Joo. Mutta ei kannata tietenkään välttämättä aina. Täältä löytyy raato. Sillä on kypärä. Joten mä muistaisin, että meillä oli tarvetta kypärälle aina välillä. Niin... mä nyt on tämmönen hirveä ihminen, joka harrastaa ruuminen ryöstämistä. Että... flight recorder, do not open. Mä varmaan vien tän meidän alukseen. Joo. Voidaan sitten katsoa toi paikka, niin paikka kokonaisuudessa. Mihin mä niinku laitan tästä? Pistä meidän alukseen vaan, se on niinku paketti. Mitään. Tää kaveri on kyllä kuollut vähän. Tämähän on siis sikäli jännä alus tää Caterpillar, että siinä on itse asiassa vasemmalla puolella niin kuin erillisenä osana toi ohjaamo. Täällä taitaa olla kengät. Onks täällä mitään muuta? Ei. Okei, tää yks ruumi on nyt hyvin erikoisessa paikassa. Niin sä pääsit sinne. Jees, elikkäs. Joo, se on vähän hassusti kuollut siihen. Niin mä juoksen tonne ohjaamoon vaikka tästä. Jos katot taakses, niin. Hello? Joo. Mä opettelen vielä tätä luuttaamista. Joo, se on ihan hyvä, kannattaa opetella. Mä katon tän ohjaamon sisään. Joo. Näissä voi olla joskus tunnetuissa paikoissa noita keltaisia paketteja tai punaisia paketteja. Tää kerros on ainakin ihan ihan ok. Huolestua. Siinä on siis se mittari, kun toi sen ydinlämpö alkaa sun hahmolla mennä niinku kylmälle, niin sulla alkaa niinku huurtua toi sun näyttö. Ja se on jotenkin näkyy siinä mittarissa kanssa, että nyt alkaa olla kylmä. Tai vaihtoehtoisesti nyt alkaa olla kuuma.
Joo, ihan mielenkiintoista nähdä myöskin, että mihin voi kaupungissa parkkeerata avaruusaluksensa. No esimerkiksi talojen katoilla on tämmöinen laskeutumisalusta ja siellä on yleensä niinku ilmalukko, missä on sitten pakettiautomaatti. Tää vie meitä kyllä hyvin jännä. Mä en ole ikinä täälläkään. Periaatteessahan täällä olisi vaikka kuinka paljon näitä paikkoja, mihin voi viedä. Joo, toi on just sellainen. Ai niin, sehän haluaa tohon katolle. Joo, joo. Okay. Toi on just näitä. Ihan pikkasen yli meni. Ei ollut niin terävä jarrutus kuin mitä olisi voinut olettaa. Sitten rouvalla on homma hoidettava. Hei, nyt mä katson samalla, että miten se jakaa ne rahat. Hyvä pointti. Täällä on taas tämmönen suomalainen kesässä. Kyllä, samanlainen sää pelissä. Joo. Ja ulkona. Kivasti kaikki mahtuu pakettiautomaattiin. Joo, on se kätevää, kun on tämmönen standardi koko. Joo, luotaankin. Avaruusluotaankin mahtuu pakettiin. Noin, se meni sinne. Have a good day. Onko täällä mitään löydettävää? Ei ole oikein. Tää siis nopein reitti alas tietysti löytyy. Mutta niin, joo, nämä on mielenkiintoisia. Nämä on kaikki fyysisiä nämä rakennukset, että ja aika monen laajalle saa jopa laskeutuakin, että täältä voi katella. Ei kyllä mene reunalla. En luota. Mitä nämä pellet on? No siis ne oli jotain siemeniä ja nyt niin kuin kauppa ei suostunut ostamaan niitä takaisin, niin ne on nyt jäänyt tohon sitten. Samoin tuo roskat on semmosia, näitä kyllä mielellään myydään meille tätä skräppejä, mutta kukaan ei halua ostaa. Okay. Niitä itse asiassa viedään tiettyihin paikkoihin täällä tähtijärjestelmässä. Kyllä tää niinku periaatteessa kauppatavaraa on. Ja sitten siinä on ämpäri myöskin, koska suomalainen ei voi elää ilman ämpäriä. Ei tietenkään. Joo. Ehkä tähän tulee joku maanviljelysjuttu jossain vaiheessa, ja sit voi itse kylvää nää siemenet. Takaisin kiertoradalle ja... No okei, nyt mä otin sen roskiksen. Nyt se ei mennyt ihan... Nyt tämä ei toiminut ihan niin kuin pitäisi. Joo, okay. Sä pidät sitä hyvin hauskan näköisesti yhdellä kerralla leikkuudessa. No okei. Okay. Silleen, että se on niinku liimautunut tuohon sun käteen. Munkin täytyy ruveta nauhoittamaan näitä, niin sitten voidaan saada tästä hauskoja pätkiä. No, mulla on jo ihan tarpeeksi hauskaa itselläni. Mulla on liimautuneena nyt nää. Jos ei se nyt tiellä ole, niin kun mun hahmo näyttäisi niinku tiputtavan sen mun näkökulmasta. Mulla se näyttää vaan, että sä kannat sitä kupea vaan mukana sillä no. Ajalla. Ai nyt se on tossa. No, lennetään vähän taitolentoon. Pilven piittäjien välissä. Ai niin hei, mä lupasin näyttää sen joulupukin ihmemaa. Ehkä siellä niinku mun... Joo. Mun tosiaan niinku hartain toiveli päästä eroon ämpäristäni. Joo, eli ensimmäiseksi me etsitään se rautatie, mitä pitkin mennään sinne hotellin ja avaruuskentän välillä. Eikös? Ja jos ehkä, en minä tiedä. Muistelisin, että se on... Joo, se hotelli on siis toi
toi Donitsin näköinen juttu. Se on aika korkea meidän edessä. Toi edessä oleva talo, sitä voi niinku lentää läpi. Siinä on reikä keskellä. Hetkinen, mikä Donitsi? No siis kun siinä on reikä keskellä. Mä näytän. Näytä vaan. Aa, tossa joo. Joo. Tämmöstä mielenkiintoista futuristista suunnittelua. Niin. Vähän ehkä tiukka väli tossa. Mäkään en ihan joka läpeen kun lähden näin isolla ajoneuvolla. Niin, tässä on tää rata. Joo. Mutta me mennään radan alle. Joo, tää näyttää paikalta, jota mä en ois ihan hetkeen kyllä löytänyt. Tätä ei kyllä hirveen moni ihminen löydä siis. Kato taas. Taas kerran mä haluaisin tän aluksen johonkin silleen semijärkevästi. Kiitos. Oh, täällä on hyvä keli. Joo, tää on Microtech. Tää on varmaan semmonen yksi easter paikka vai? Joo, tää on easter paikka. Onko, kun ajattelet Star Citizenia, niin tuliko sinulle tämä mieleen? Tätä voisi varmasti on löytää. Joo. Kuka tämän on rakentanut? Devaajat, joilla on liikaa aikaa. Niin, mutta tällä mikä on eniten ajatus, että kuka tän tässä pelissä olisi leikisti rakentanut? Jaa, siis näillä pitäisi olla oma tarinansa. Miten sä löysitte? Mä kuulin tästä tota noin niinku kiltan jäseneltä. Ja ajattelin sillä lailla, tää on kyllä hauska. Joo, tää kun me ei ikinä käydä missään mukavissa paikoissa, niin... Noniin, tää on peleissä, niin tää on ihan tarpeeksi mukava. Mikä ihmeen palmu tääkin? Joo. Tää on... Alien palmu. Voiko tässä olla niinku useammassa organisaatiossa vai yhdessä kerralla? Ainakin virallisesti siis... tossa yhdessä mun mielestä pystyy olemaan täysjäsen vaan yhdessä, mutta se on tuolla siis ihan kotisivulla, RSin kotisivulla, niin pystyy olemaan, mutta teknisesti ottaen kai sä voit olla useammassa. Mutta se on yksi näkyy yli muiden niin kuin siellä kotisivulla sitten, jos siellä niin organisaatiolla on sivut. Joo. Et miksei? Miksei? Suoraan junaradan alla.